Mun nimi on Sami ja mä etsin Keski-Pohjanmaan ääntä. Oletko se kenties sinä? Lähden mukaan Sound of Keski-Pohjanmaahan ottamaan siitä selvää. Tapahtuman paikkana toimii Kokkolan seurahuone ja ikärajakilpailuun on 18 vuotta. Kilpailussa on 4 osakilpailua, joista tuomari sekä yleisöäänin semifinaaleihin jatkaa 12 kilpailijaa. Ensimmäinen osakilpailu käydään lauantaina 8. helmikuuta, seuraava 15. helmikuuta, sitten 22. helmikuuta ja viimeinen osakilpailu maaliskuun 1. päivä. Kilpailun tuomaristossa istuu alueemme kovia kulttuuritekijöitä Kaje Komulainen, Joonas Ulsson, Jouni Nikula sekä Irina Parviainen. Lähde siis mukaan ottamaan selvää, oletko juuri sinä hakemamme Sound of Keski-Pohjanmaa.